Ja tässä ollaan sitten taas tupeen ääressä ja tällä hetkellä on täällä Malmin kartanossa kävelen tämmöstä mun vakiolenkkiä, mikä menee tässä kuuluiseen Malmin kartanon portaiden kohdalta. Tuolla ne näkyykin. Kuuluisat portaat, jotka on tässä viime aikoina ollut esillä. Täällä on käyty kovaa taistelua, että pitäisikö ne olla sateenkaaren väriset vai mustavalkoiset. Mun oma mielipide on, että siinä on kyse tietynlaisesta reviiritaistelusta. Sitä yleensä mediassa ei hirveästi tuoda esiin, että ihmiset tykkää omista reviireistä, on ne sitten poliittisia tai ideologisia tai uskonnollisia. Mutta tässä se konkretisoituu hyvin, että ei ihmisiä loppupelissä kiinnostaa, että onko se porras vihreä, punainen, sininen vai musta, mutta se mitä se edustaa, niin se kiinnostaa. Mutta ei tässä mitään. Mä lähden taas kiipeämään näitä kuntoportaita niin ylöspäin. Palataan asiaan.